katsojat, sen täytää sen merkitys Gamer06 ja nyt tehdään Pokemon Gosta Pokemon esittelyvideo. Ja mulla on tosi vähän, kun mä yritän ottaa kaikkia vaan yhden tänne paikkaan. Ja munia, näitä Pokemon munia, joista voi saada, kun täällä lukee, esim. Täällä vasemmassa yläkulmassa tämä. Joo. Niin nyt mun kävely 3,57 kilometriä ja pitää kävellä 5 kilometriä. Joten siellä on semmonen. Ja nyt on lähellä mikä toi on. Joo, en mä tarvi. Ja joo. Sitten mä oon saanut Magmar CP 413. Ja tuli tyyppi. Ja painaa 38,76 kilogrammaa. Ja mulla on Magmar Candyja, eli sen karttia 4. Ja joo, tää on paras muoto. Mä en tiedä mistä, mutta on paras muoto. Sitten mulla on Hypno, joka on 337 CP. Ja tätä ei voi edellyttää, että on hyönen täysi myös. Ja mä en tiedä yhtään, mikä toi Psychic on. Niin. Ja tää painaa 70,28 kilogrammaa. Ja täällä on 13 Drowsy Candy. Drowsy. Kehittynyt muuta. Sitten mulla on tällainen Slowpoke. Ja tää CP on 141. Ja tää on vesityyppi. Ja tää painaa 44,7 kilogrammaa. Ja mulla on 11 näitä sen karkkeja. Sitten mulla on Duckman, eli Psyduck. Ja mä vaihoin tämän nimen, ja tää on 135 CP. Ja vesityyppi painaa 30,19 kilogrammaa. Ja mulla on 27 tän Psyduckin Candyja tuolla. Ja joo. Sitten Drowsy, eli Hypno Drowsyin kehittynyt muoto. Ja tää on 123 CP. Sitten tää on sitä samaa tyyppiä, eli en tiedä. Ja tää painaa 32,47 kilogrammaa. Ja mulla on 13 näitä Drowsy Candy. Ja joo. Ja sitten on Jynx, joka on 117 CP. Ja tää on jää-Pokemon. Ja tai jäätyyppi. Ja sitten tää painaa 48,75 kilogrammaa. Ja mulla on 3 Jynx Candy. Joo. Sitten no me kutsutaan tätä mun frendejen kanssa, muiden tubettajien kanssa ja frendejen kanssa niin lihapullamieheksi, koska tää on hauska. Mutta tän oikea nimi on Rockground tai tällainen kivi Pokemon. Eiku tuo tukee toi. Mä en muista ollenkaan tän nimeä, mutta tää on kivipokemonia. Joo. Ja nyt tässä lukee Meatball Man, eli lihapullomies. Ja mulla on ollut näitä. Tän nimi on Geodude. Eli mulla on 0 sen Candy. Joo. Sitten on Golden Fish. Eiku muuta. Tästä vielä 117 CP. Ja Golden Fish 114 CP. Vesityyppi 26 Golden Candy. Joo. Joo. Sitten on Pitky. Ja tän CP on 103. Tää on lintupokemonia. Ja mulla on Pitchkin Candy 7. Ja
Mulla on Wardorp ja tää on Electric tai joo, elektrotyyppiä ja tää kuulostaa tältä jostain koskee. Tää on sähkö ja elektrotyyppiä ja mulla on 3 sen Wardorp Candy ja tää painaa 12,52 kilogrammaa. Voin sanoa vielä näistä. Tää Pitchkey painaa 2,16 kilogrammaa. Golden painaa 9,68 kilogrammaa. Meatballman painaa 54,24 kilogrammaa. Ja Lynx painaa tää 48,75 kilogrammaa. Ja meritähti Pokemon Staryu ja vesityyppiä. Ja painaa 31,79 kilogrammaa ja mulla on 27 näistä Staryu Candy. Ja joo. Sitten on merihevonen, joka on vesityyppi ja tää painaa 9,9 kilogrammaa. Ja mulla on 3 Horsey Candy. Ja sitten on Zubat CP90 ja ton Horseyn CP on 90 ja tän Sturon CP on 92 ja Voltorpin 96. Ja Zubatin on siis CP 90 ja tää on lepakko-tyyppiä kai. En mä oon ihan varma mikä tyyppiä tää on. Mutta tää painaa 6,58 kilogrammaa ja on 19 Zubat Candy. Joo. Sitten on Krabby CP88 vesityyppi ja painaa 8,21 kilogrammaa ja 11 Krabby Candy mukaan. Candy. Mutta toivottavasti tykkäsitte videosta ja me nähdään ensi videossa, joten moikka!